Tampere jää täydelliseen saartoon, myös Pispalan naiskaartilaiset osallistuvat kaupungin puolustamiseen. Rautatieneuvosto eli entinen rautatiehallitus vetoaa konepajojen työntekijöihin, että näiden sairaus- ja hautausapukassan varat voitaisiin siirtää valtiolle. Työläiset eivät suostu. Kauppa-apulainen Elvi Majanen on Tampereella, saaretussa kaupungissa, ja seuraa tapahtumia ympärillään. Hän kirjoittaa näkemästään koko ajan Turussa olevalle Sulhaseleen, ruoka alkaa loppua, mutta Tampereen ympäristöstä tulee pakolaisia. Monina päivinä Elvi jatkaa aamulla aloittamaansa kirjettä vielä illalla. Eilinen päivä kului samanlaisessa paukkeessa kuin edellinenkin, Elvi kirjoittaa. Mutta ihmiset ovat jo niin tottuneet siihen, että eivät näy välittävän mitään koko ryskeestä, vaan aina kun vähänkin lakkaa, niin ihmettelevät, että jokos loppuu aineet. Mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy, hommailimme eilen kolmistaan ruokatavaroita hallista. Kukaan, joka itse ei sitä nähnyt, ei voi kuvitellakaan sitä ihmispaljoutta ja tungosta, joka siellä oli, en ikinä voi sitä unhoittaa. Ja kaikki rupee loppumaan, sillä mistään päin ei pääse kaupunkiin. Pakolaisia lähiseuduilta on tulvinut tänne, yksinpä mitä Johanneksen kirkon alakerrassa on 800, viime yö kului verrattain rauhallisesti, vain muutaman kerran olivat ampuneet työ. Siihen heräsin kello 11 aikoihin, kun kuulin huutoa ja juoksemista kadulta. Sydän hypähti kurkkuun, kun näin aseistettuja punaisia pyssyt ojolla juoksentelevan Hämeen kadulle päin. Aamulla sitten kuulin yövahdilta, että olisivat vanginneet valkoisten vakoilijoita, käväisin jo vähän ulkona, siellä näkyi olevan kaikki niin kuin ennenkin. Asemalla oli pudonnut shrapnelli tai mikä lie ja sytyttänyt sen palaamaan, mutta tuli jo on sammutettu. Myöskin Amurin kaupunginosaan oli putoillut useampia, Elvin perhe asuu keskustassa Kuninkaankadulla. Perhe on valmistautunut pakenemaan suojaan koska tahansa, meillä täällä on kaikki kuin matkavalmiina, pyykkikoriin ajettu tärkeimmät ja viemme kellariin, jos rupee putoileen meille päin. Nyt ehkä olemme hyvinkin lähellä loppua, voi kumpa tulisikin rauha, vaikka minkälainen, tällaista ei jaksa kauan kestää. Pääsiäiseksi luulevat sentään jo selviävän, sillä valkoiset ovat jo Hatanpään kansakoululla tänään ja sehän on jo Tampereen esikaupunkia. Toivomme vaan, että antautuisivat aikoinaan, sillä juuri työväenkaupungin osat ovat tähän asti enemmän saaneet kärsiä ja tietysti tulevat vielä enemmän kuin muut saamaan pommeja. Elviä hämmästyttää, miten nopeasti valkoiset ovat ehtineet Tampereelle kadun, kun en silloin lähtenyt luoksesi, kun tie oli avoinna. Mutta eihän sitä olisi uskonut, että näin pian tänne asti kerkesivät, sanon suoraan, ei voi muuta kuin ihailla heidän urheutta on, se on aivan toista kuin jutut punaisista. Nytkin ovat päässeet näin lähelle tänne, vaikka vastassa on ankara tykkituli. Kunnia heille, illalla Elvi jatkaa, paljon, niin paljon voi tapahtua yhtenäkin päivänä, korvissani soi, joka hetki vain soi, tykit jyskyy melkein taukoamatta. Pieninkin väliaika tuntuu jo kun elämä olisi pysähtynyt kulussaan, on aivan kuin kuoleman hiljaisuus, tässä aivan lähettyvillä oli räjähtänyt. Meillekin käytiin sanomassa, että kellarissa olisi sittenkin turvallisempaa, ja niinpä veimme sinne vähän vaatettavaraa pientä. Tällaisena hetkinä sitä vasta huomaa kuinka rakasta kaikki on, mitä voi omaisuudeksensa sanoa. Tuntuu kuin jättäisi jotain itsestään, kun täytyy jättää oman onnensa nojaan kotiinsa. Antaisin vaikka mitä, kun saisin varmaan vakuuden, että saamme pitää tämän vähäisen kotimme koskemattomana, mutta sellaista ei kukaan voi luvata. Siksipä alistu kohtalosi nytkin ja lohduta, että monella muulla on niin paljon suurempi omaisuus menetettävää. Olemme vielä maan päällä, mutta syötyämme päivällistä menemme alas kellariin, jos ei jo siksi asiat muutu. Nyt vasta on mielemme oikein tosissaan masennuksissa, tähän asti on sentään leikki sijansa pitänyt, nyt on ehkä kaikkein kriitillisemmät paikat, olemme nyt painon alakerrassa, täällä on 30 pakolaista. Kuularuisku paukkuu aivan kuin nurkan takana. Saa nyt nähdä kuinka kaikki tämä loppuu, ken aamulla elää, tietää jo paljon enemmän, olemme niin hirveässä jännityksessä, päätäni särkee vähän. Ja sydänparkani on jo tämän päivän kuluessa monta kertaa ollut haljeta pelosta. Ja toisinaan pelkään melkein menettäväni järkeni, jo päivällä tämä kaikki alkoi kello 2 aikoihin ja siitä alkaen on ollut tällaista kauhistuttavaa rätinää, tykit paukkuivat niin että rakennukset hyppelivät. Nyt tällä kertaa sentään kuuluu vaan kuularuiskun ääni, se taitaa olla aivan meidän talon kohdalla hallituskadulla.
Yksityisiä laukauksiakin kuuluu silloin tällöin, kuulat rapisevat vaan tämänkin rakennuksen seinissä, täällä on sekä tuttuja että tuntemattomia. Pöydällä, jota tätä kirjoitan, nukkuu 4 henkilöä, ja minunkin paikkani on vielä siinä, valkoiset hyökkäävät kohti Tamperetta monesta suunnasta. Lännestä kohti Epilää ja Pispalaa etenee ruotsalaisen Harald Hjalmarssonin komentama, idästä Messukylän suunnasta hyökkää Venäjän asevoimissa palvelleen Martin Wetzerin joukko. Etelästä kohti Hattaanpäätä.